Hyvää huomenta, morussani. Se olisi perjantai-päivä ja joo, sillä mennään. Silleen, tälleen ja tolleen. Mutta nostetta aamukahvetta ulkona ollaan jo herätty aikaa sitten. Mutta. Mutta sillä mennään. Joo, sitten tuli kertomaan myös, että slaamattuna olisi tarkoitus pitää kirppis. Sitten ei saa salo. Näitä näkymiä on viimeinen se. Viimeinen kirppis olisi tänä vuonna. Ja lehti on jo tullut pudonnut puusta ihan hyvin. Ja tolleen. Mutta blotta, mitä tiedä? Moikka!